Ja se katkesi. No ei kas siinä mitään. Mitä liekkuvas tuo taskussa. Siinä on joku puu. Onks toi joku pylväs? Pylväs juttu sitten se. Joku semmoinen. Pylväs siinä ainakin. Melkein oli pylväs. No niin, nyt ei kuvata vasta valoa. Ohoi. Kuvataan se sitten tonne, kun tuo tulee ihminen vastaan. Ihmisiä ei saa kuvata nykyään. Ennen vanhaa 1900-luvun alussa ne hiihteli sinne filmikameran eteen. Joo. Oikein ensiluteita. Sitä pelättiin yhteen aikaan, oli se Orwelli vuosi, kun tuli kameravalvonta. Se oli kauheeta, kun kamera sitten tuo jossain tolpassa. Nykyään se on niin arkipäivä, että joka kulmassa tuo kaupungilla on valvontakameroita. Kaupassa on vielä enemmän. Joo, niistä ei ole kukaan kysynyt mitä, että saako vilpata vai eikö saa vilpata. Hyvä keli. Kuulemma on ollut -8 pakkasta. Ei täällä kyllä niin paljon ole. Maatasossa ei ainakaan ole -8. Eikä ole pakkastakaan. Nämä on ihan pehmeitä nämä. Sanoinkin se. Pehmeitä on. Eikö tää mun kävely hommeli nopeammin kuin toi pyörällä ajo. Et nyt on mahdollista. Eilen kuulemma puoli tuntia meni kaupassa. No menee tää yli 20 minuuttia. No ei vähän tarvinnut jonottaa. Jäi suustanikin.
Hui. Tommosia puita siinä. Tosi ihmeellisiä. Neljähaarainen on tossa. Se on 3-haarainen tuolla mun ikkunan edessä. Ainakin on 2 puuta kai. Ja on. Joo niin. Eikö se ollut sitten tässä pikapläjäys. Puheenjohtaja Akka on kotona näköjään. No niin. Heippa Tiralla.